2.38 ottelua pelattu ja GFT:n rajapotkulla jatketaan. Ruseberg uudestaan ja siinä on sitten jo PP:n puolustus välissä. Tilanne kuitenkin jatkuu. Laukaus osuu PP puolustukseen. Kova laukaus ja TV:n suoraa lähetystä ottelusta PP70 GFT. Jälleen GFT laukaus ja tulee sieltä yllättävästi, mutta Reinikka pääsee tykittämään. PP:llä pallo omalla pelialueella. Hyvä avaus nyt sinne vasemmalle. Lähteekö siitä PP:n hyökkäys lähtee. Ja siinä oli Sipilän paikkakin, mutta sitä ei löydy. Sitä ei nyt vain millään löydy, mutta nyt hakee sitten Lumivaara tilaa. Nyt päästään Lumivaaraan. Laukaus paikkaan, kova laukaus lähtee vasemmalta ohi. Mitään hätää siinä Hytösellä ei ollut. Hytönen näyttääkin omille pelaajille. Kyllä minä ne otan, jos ne maalia kohti tulee. Älkää hätäilkö. Tuohan meni metrin maalia kohti tulee. Älkää hätäilkö. Tuohan meni metrin ohi. Hytösen pitkä avaus. Menee ja osuu ylärimaa. Kyllä on lähellä, ettei siinä. Ja lopulta pallo saadaan, mutta tilanteesta tuleekin Ahosen paikka. Tekeekö Ahonen nyt PP:n avausmaali? Ainakin yrittää, mutta ei se mene. On maksettu pois ja lukemat on edelleen 0-0. Mutta pääseekö siitä PP jälleen rakentamaan uuden paikan? Pääsee, mutta ei se mene. PP tarkkaili, mutta sen jälkeen on pistetty höyryä lisää. Tällä hetkellä höyryä laittaa GFT ja Soares. Nyt tulee sitten laukaus kaukaa, Hytönen selvittää, puolustus hoitaa pallon. Halutaan peliä rauhoittaa, kun PP:llä oli tuo hyvä vaihe. Katsotaan nyt sitten kuitenkin Hosio löytyy sieltä maalilta, lähellä on nyt toisessa päässä. Pysyy Hosiolle pallo. Ja nyt Hosio pääsee laukomaan, kormea kanuna, mutta on siellä maalissa. Ja nyt on monta pistettä kuin kaikista muistakin. Ja nyt kun Soares siitä hommaa GFT:lle avaus maalin tälle kaudelle, ei hommaa. Toisessa päässä on paikka, mutta Marjander tulee vastaan takaisin joukkueelleen. Hosion vuoro yrittää tulla sieltä pienestä välistä, mutta nyt se väli löytyy, Soares laukoo ja Hytönen näyttää. Miksi hän on liikaa? Pääsee hengähtämään, mutta se hengähdysaika loppui tuohon ja jälleen tullaan. Hosio, Soares kääntyy ja Hosiolla paikka. Hosio kaadetaan. Ei tule rangaistus. Edeltävällä tauolla virheitä ei nollata, joten varsinkaan toisella. Ja sieltä tulee, kun minä selitän virheitä, niin PP laukoo vapaapotkusta Intola. Pelkästään kentällä, joten kyllä minä sanoisin jo tämän ensimmäisen jakson perusteella, että kyllä PP taistelee siitä playoff-paikasta siinä, missä kaikki muut kielee jopa korkeimmista sijoituja. Ilman muuria 10 metristä koittamaan, mutta katsotaanpa tämä GFT:n hyökkäys tässä välillä. Laukaus tulee ja hyvä laukaus tuleekin ja tasoitusmaali. Salamana siellä GFT tulee rakentaa. Hyvä laukaus tuleekin ja tasoitusmaali. Salamana siellä GFT tulee rakentaa hyvän hyökkäyksen. Ja näin, onko siellä itse Pano Autio, joka tuon maalin tekee. Kyllä on Pano Autio, syöttöä Autio sen nyt saa. Pääseekö Autiosta laukomaan? Ei pääse, pallo karkaa Autiolta. Ja Autio hermostuu turhaa tuosta pallon menetyksestä. Ja vetää sen antaa Stenholmille, sitten Hosiolle. Nyt on jo kiire, 3 sekuntia. Autio laukoo. Ja uusi laukaus, nyt summeri soi, katsotaan nyt sitten. Kyllä. Nyt sitten säännöthän menee. Ei pelaa siinä välissä Stenholm. Stenholm lähtee laukaus, mutta menettää paasti. Ja nyt tulee Intalan tilanne. Voittaa syöttö. Ja ei mene lähellä. On 20-40 on pelikellossa, eli se tarkoittaa, että kohta minuutti. Toista jaksaa nyt tulee sitten Stenholmin paikka. Jatkolaukaus. Mutta Hosion laukaus ohi maalinkin PP. Ja lopulta tilanteessa sitten tulee varoitus. Se tulee Ahoselle ja Ahonen liukuu siinä. Ottaa PP70 GFT ja tämähän on molemmille joukkueille tämän liigakauden avausottelu. Katsotaan nyt sitten tekeekö GFT lisätuloja. Ei tee, koska Hytönen hoitaa. Kovasti on saanut tätä torjuntatyötä tässä ottelussa ja lopulta pallo karkaa sieltä yli rajojen toisessa päätä jatkamaan. Intala laukaus ja nyt on jatko siellä Ahoselta, mutta tyhjä maali on edessä, mutta Ahonen
puskee ohi. Tällä kertaa nyt tulee GT, sahaa sieltä puolustuksen PP:tä kahville, mutta Hytönen selvittää, PP vastaisku ja Valkaman Hytönen avaa Intalalle. Intala, mutta huono syöttö ja näin pääsee GFT sieltä vastaiskuun. Suores ampuu ohi. Löytää itsellensä tilaa, syöttö ei kuitenkaan mene perille, sieltä tulee GFT 2-1 vastaan. Autio ampuu tolppaan, kun sinne osuu vai sivuverkkoon, mutta maaliin. Osio siellä haetaan, lopulta kuitenkin Hytönen tilanteen selvittää. Pitkä avaus Hytöseltä, PP vastaiskuja tuleekin hyvin, mutta ja maaliin se menee! Näyttää ensin, että Intala menettää sen pallon mukaan. Aunen loistava syöttö löytyy sieltä Sipilä laukoo, mutta jälleen on sitten GFT paikka, kova laukaus laukaa, Hytönen selvittää, Säre hoitaa tuon lopun. Autio tätä peliä jatkaa. Hyvä paikka oli jälleen Autiolla, peliä nyt ykkösnyrkillään. Nelikko pyörittää ja pitää palloa himmatusti, PP taistelee, mutta kyllä sieltä löytyy Osio ja Autio, hieno kuvio. Nyt GFT siinä Hytönen torjuu, paine jatkuu, Ahonen kuitenkin tuo palloa toiseen päähän ja tuleeko sieltä sitten pitkän GFT-painostuksen jälkeen. Autio menee antamaan nyt rajapotkua, syöttää sen toiseen laitaan, sieltä tulee Osio tekee itsellensä tilaa, vaikeuksia on Hytösellä ja saa. PP lähtee omaan hyökkäykseensä, hyvin löytyy jälleen Intala. Intala on aina vaarallinen, hakee tai paikkaa ja lähellä on, mutta PP kolmatta maalia ei ainakaan vielä. Reinistä tuo vastaisku, nyt on aivan avopaikka GFT:llä, mutta ei se mene. Jatkoajalta tai rangaistuspotkulta saa vielä toisen pisteen, mutta nyt tulee hyvä tilanne. PP paikka, hyvä laukaus, hyvä nousu Valkamalta, mutta aina eroita, että kuka näistä mustapukuisista on kuka, mutta se oli siis tietenkin Rosenberg, joka jälleen syöttää hyvin hakee GFT sieltä nyt sitten maalinteko. PP:llä pallo omalla alueella, mutta kyllä GFT tulee kovaa ja prässää pallon itselle ja Autiolta loistava syöttö sinne Hosiomaan. Sanat menevät sekaisin, no totta kai ne menevät, kun on enää 2 minuuttia kohta peliaikaa jäljellä ja täällä odotetaan tämän ottelun ratkaisua. Sen tiedän, että itselleen menettää sen kuitenkin, ei menetä. Nyt on jälleen siellä Alahakuni pahaa teossa. Tuleeko siellä? Ei tule, paikka on! Se pallo pitäisi ensin ottaa GFT:tä pois, Stenholm syöttää toisen puolelle, Hosio on siellä reikäpaitana. Hosio laukoo! Ja itse asiassa on syöttö ovelasti sinne maalille, Reinikia jäljellä. Nyt enää 15. Autio. Nyt kyllä harmittaa sitä joukkuetta, joka maalin päästäisi. Voisin vaikka lyödä vetoa. Ja päästääkö me? Maalin GFT päästää! Ja johon GFT:tä harmittaa! Vielähän siinä on mahdollisuus. GFT:llä tuo tasoin, pelikello soi jo. Mutta Hytönen selvittää tuon. Pitää viimein sen pallo. PP voittaa tämän ottelun 3-2 ja ottaa 3 pistettä.